Kiitoksia. Tervetuloa minun puolesta tähän tilaisuuteen. Ja minä olen Niina Strömberg, terveydenhoitaja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen rokotusohjelmayksiköstä. Ja tarkoitus olisi puhua nyt sitten rokotteiden säilytyksestä ja käsittelystä ja hyvästä kohtelusta. Tämä on tavallaan semmoista asiaa, mikä monelle tuntuu itsestäänselvyydeltä, mutta sen verran, mitä meille näitä puheluita tulee meidän rokotelähettämän farmaseuteille, niin se kieli siitä, että tämä on tärkeä aihe ja tästä täytyy puhua. Ja mulla on tässä esityksessä jonkun verran semmoisia pieniä esimerkkejä siitä, että minkälaisia kysymyksiä meille on tullut, niin vähän tiedätte, että mitä kaikkea voi sattua ja miten niitä estää. Eli miksi justiin lääkeaineista nämä rokotteet on semmoisia, jotka vaatii erityiskohtelua, että onhan niitä muitakin nestemäisiä ja jauhemaisia lääkkeitä, kuten vaikka yskänlääkkeet, että miksi niitä ei tarvitse käsitellä näin erityisesti. Ja ehkä se juju on siinä se, että rokotteet on biologisia valmisteita ja ne on siksi lämpöherkkiä. Eli se lämpötila on se kaikkein kriittisin rokotteiden kohdalla. Ja varsinkin elävät rokotteet, ne on kaikkein eniten herkkiä sille lämmölle, koska ne rokotteet tosiaan sisältää eläviä heikennettyjä mikrobeja. Ja niiden täytyy pysyä elossa siihen asti, kunnes ne rokotetaan ihmiselimistöön. Tämmöiset inaktivoidut, eli ei-elävät rokotteet, niin ne kestää lämpöä vähän paremmin. Ja sitten tietysti lämmönherkkyyttä parantaa kaikenlaiset tämmöiset erilaiset apuaineet, pH ja tietysti se kylmä kuivaus parantaa rokotteen säilyvyyttä ja sitten nämä adjuvantit ja kantajaproteiinit. Ja se säilytys vaikuttaa nimenomaan siihen rokotteen tehoon. Niin kuin Ulpu tuossa äsken kertoi, niin turvallisuus ei ole tässä se kriteeri, vaan juuri se teho, koska kun se korkea lämpötila, se heikentää ihan kaikkien rokotteiden tehoa. Ja sitten jäätyminen, niin se alentaa ja tuhoaa lähes kokonaan kaikki liuosmuodossa olevan rokotteiden teho. Eli kun rokote jäätyy, niin se on käytännössä sen teho on nolla. Ja sitten tietysti auringon valo ja fluoresoiva valo, niin heikentää näiden elävien rokotteiden tehoa. Rokotteiden lämpöherkkyys on tutkittu, eli rokotevalmistaja on tutkinut näitä omia rokotteitaan ja määrittänyt sitten ne tutkimusten perusteella ne käyttöajat ja ne säilytysolosuhteet, joissa tämä nimenomainen rokote kuuluu säilyttää. Ja ne löytyy sieltä rokotteen käyttöohjeesta ja valmisteyhteenvedosta. Ja kaikki Suomessa käyttävät rokotteet on jääkaappitavaraa, eli käyttölämpötila on sama kuin elintarvikkeella +2-8 astetta. Ja se vaihtelee suuresti se, että kuinka hyvin mikäkin rokote kestää sitä lämpötilavaihteluja, että se ei ole, niin kuin, ei ole yksi yhteen, että kaikilla rokotteilla sama. Ja se oikea säilytys vaikuttaa siis rokotussuojaan ja rokotteet säilyttää sen tehon siihen viimeiseen käyttöpäivämäärään asti vain, jos ne on oikein säilytetty. Ihan samalla tavalla kuin jauheliha on syötävää vain, jos se on säilytetty oikein, mitä pakkauksessa sanotaan ja oikeassa lämpötilassa. Että ne rokotevalmistajat ja elintarvikevalmistajat samalla tavalla antaa ne lupaukset tietystä päivämäärästä, että siihen asti oikein säilytettynä niin on käyttökelpoista. Ja siihen vaikuttaa tosiaan se, että kylmäketju pitää olla katkeamaton ja se pitää huolehtia ihan siitä vaiheesta, kun se rokote valmistetaan siihen hetkeen, kun sitä rokotetta käytetään. Ja joka ikinen, joka niitä rokotteita käsittelee, niin on vastuussa omalta osaltaan siitä, että kun hän niitä rokotteita käsittelee, niin hän on noudattanut tämän kylmäketjun säilymistä. Ja väärät säilytys- ja kuljetusolosuhteet vaikuttavat tosiaan siihen tehoon, että turvallisuuteen lähinnä, jos ajatellaan, että olisi vaikka jäätynyt rokote ja siihen olisi tullut siihen ampullin halkeama, jota kautta sitten pääsee mikrobeja sisään, niin sillä tavalla voisi ajatella, että turvallisuuteen voisi vaikuttaa, että se kontaminoituu se rokote, mutta muuten ne ei ole sille rokotettavalle vaarallisia, jos vahingossa antaa rokotetta, joka on menettänyt tehonsa väärän säilytyksen takia, mutta tietysti vaarallista se on siinä mielessä, että
jos ajattelee, että rokote on toiminut ja sitten annetaan tämmöinen rokote, niin ollaan sitten väärässä turvallisuuden tunteessa sitten, että kun ei sitten siitä rokotteesta kenties suojaa ole tullutkaan. Ja säilytysvirheissä se vaikutus on kumulatiivinen, eli joka kerta kun se rokotepakkaus on huoneen lämmössä, niin jokainen minuutti kerryttää sitä aikaa, kuinka kauan se rokote kestää sitä lämpötilaa. Ja joissain rokotteissa on ihan annettukin, esimerkiksi HPV-rokotteissa, kun niitä paljon rokoteltiin niin, että lähdettiin viemään niitä kouluille ja kuljeteltiin edestakaisin, niin annettiin semmoinen sääntö, että 72 tuntia on se kumulatiivinen kesto sillä, mitä se kestää huoneen lämpöä. Aina kun se rokote oli huoneen lämmössä, niin pakkauksen päälle piti merkitä, kuinka monta tuntia se oli altistunut. Ja se ei saanut tosiaan sitten ylittää yhteenlaskettuna sitä 72 tuntia. Ja yleisiä periaatteita rokotteiden käsittelystä siellä rokotuspisteessä on se, että siellä olisi hyvä, että siellä olisi joku nimetty vastuuhenkilö, jonka tehtävänä sillä hetkellä olisi aina rokotteiden tilausvastaanotto, rokotejääkaapin ylläpito, eli tätä logistiikkapuolta. Koska jos kaikki on yhtä lailla vastuussa, niin silloin siinä on se vaara, että kaikki olettaa, että joku muu tekee, ja silloin sitten voi käydä niin, että sinne niitä vanhentuneita rokotteita voi jäädä. Eli esimerkiksi voi ottaa periaatteeksi vaikka, että kerran kuussa se vaikka vuoro vaihtuu, että ei aina tarvitse olla sama ihminen, joka vastaa kaikesta siitä, mutta että aina olisi joku, jolla olisi se tsekkausvastuu niistä jääkaapeista ja siellä olevista rokotteista ja rokotteiden logistiikasta. Ja tärkeintä on se, että siellä ei pidetä ylimääräisiä rokotteita, eli enintään parin kuukauden varasto. Ja rokotejääkaappi pitää olla laadukas. Siitä kerron kohta vähän lisää. Ja sen rokotteiden lämpötilaa pitää seurata joka ikinen päivä. Ja se kuuluu tämän vastuuhenkilön vastuulle. Eli hän sitten toteuttaa tätä. Ja samoin myöskin tarkistaa niitä rokotteita siellä jääkaapissa, että onko ne kunnossa, onko ne pakkaukset oikein, siellä ei ole muiskin ne kaikki rokotteet, vaan että ne on siellä omissa pakkauksissaan ja omissa paikoillaan. Ja sitten myöskin, että vanhentuneet poistetaan. Tämä on meillä joka syksyinen ilmiö, että tulee puheluita, että siellä on annettu edellisvuoden influenssarokotteita syksyllä. Eli joku ei ole sitten tehnyt tätä tehtävänsä eikä tarkistanut, että ne vanhat influenssarokotteet on siivottu sieltä pois. Eli hyvä periaate olisi esimerkiksi joka kuukauden ensimmäinen arkipäivä katsoa kaikki ne rokotteet läpi, että onko siellä vanhentuneita ja sitten poistaa ne saman tien. Ja sitten tosiaan tärkeää on se, että ne rokotteet pyrittäisiin ottaa huoneen lämpöön vain kerran juuri ennen rokottamista, juuri tämän kumulatiivisen vaikutuksen takia. Ja sitten tästä rokotelähetyksen vastaanotosta, tämä on tämmöinen vähän kriittisempi vaihe, kun niitä rokotteita tulee sinne toimipisteelle, niin ensinnäkin sitten kun ne rokotteet on tilattu, niin se, joka ne on tilannut, niin hän tai sitten hänen sijaisensa varautuu sitten olemaan myös paikalla silloin, kun ne rokotteet saapuu. Että ei käy niin, että tilaa rokotteita ja lähtee lomille ja sitten ne rokotteet tulee ja ne seisoo siellä jossakin postituksen nurkassa. Ja mikäli on niin, että kumpikaan ei ole paikalla silloin, niin silloin tosiaan täytyy muistaa, että rokotteet on siirrettävä heti kylmävarastoon ja sitten tieto sille vastuuhenkilölle, että ne on saapunut. Ja vastuuhenkilön tehtävänä on sitten käydä ne rokotteet läpi, katsoa, että ne on kylmiä, viileitä, ne ei saa olla jäässä ja että ne jäätymis- ja lämpöindikaattorit on kunnossa, rokotepakkaukset on ehjiä. Ja tarkistaa, että sieltä tuli juuri niitä rokotteita, mitä tilattiin, eli lähetyslista ja sisältö täsmäävät. Ja sitten se, että hänen tehtävä on myös siirtää ne välittömästi rokotejääkaappiin. Ja sitten siitä rokotejääkaapista, eli sen täytyy olla laadukas, riittävän tilava ja luotettavasti toimiva. Eli puhutaan niin sanotusta lääkejääkaapista. Ja ei siis semmoinen jääkaappi, missä henkilökunta säilyttää omia eväitä, vaan nimenomaan tarkoitettu vain rokotteiden ja lääkkeiden säilytykseen. Ja mielellään niin, että se olisi lukittava tai sijaitsisi semmoisissa tiloissa, mitkä saadaan lukkoon.
Ja lämpötila pitää tosiaan olla tasaisesti se +8 ja +8 välillä. Ja sitä lämpötilaa pitää joka päivä seurata ja sitten huoltaa säännöllisesti ja sulattaa, jos on tarvetta. Ja sitten huollon ja sulatuksen ajaksi rokotteet täytyy siirtää toiseen jääkaappiin tai kylmälaatikkoon, että ne ei saa edes sen hetken olla huoneen lämmössä. Ja sekin on hirvittävän tärkeää se, että muistetaan, että se rokottejääkaapin ovi pitää sulkea kunnolla aina, kun sieltä ottaa rokotteita tai laittaa rokotteita sinne. Ja että sitä jääkaapin virtaa ei missään tilanteessa voi edes vahingossa katkaista. Esimerkiksi sillä tavalla, että siivoja ei voi imuroinnin ajaksi tulla ja ottaa siitä jääkaapista sitä töpseliä irti ja laittaa imurin töpseliä. Tai sitten, että siinä se virtanappi, niin että siellä laittaa teipin sen virtanapin päälle, että siihen sitä ei saa katkaista. Ja yksi hyvä tapa on laittaa vaikka ihan kunnon kyltti siihen jääkaapin oheen, että tosiaan muistuttaa kaikkia, jotka siinä tilassa liikkuu, että ei tosiaan pistorasiasta saa pistoketta irrottaa eikä sammuttaa virtaa. Ne on kalliita rokotteita. Ja siellä rokotejääkaapissa, kun niitä rokotteita sinne laitetaan, niin säilytetään ne siellä keskihyllyillä, ei ovessa, koska ovessa lämpötila on paljon korkeampi kuin mitä siellä varsinaisesti hyllyjen seassa on. Pakkauskoteloita ja seteleitä ei saa poistaa. Ihan jo senkin takia, että siellä saattaa muuten mennä sekaisin sitten niitä rokotteita, että saattaa esimerkiksi, jos on liuos esitäytetty ruisku ja ampulli, niin ne saattaa joutua eksyksiin toisistaan, että ei lähetä sitten siirtelemään ja laittelemaan niitä sinne ihan omaan järjestykseen. Ja jääkaappia ei saa pakata liian täyteen, koska silloin siellä ei pääse se kylmä ilma kiertämään ja silloin se taas häiritsee niiden rokotteiden sitä tasasta viileyttä. Ja sama myöskin ei saa työntää niitä rokotteita kiinni sinne jääkaapin takaseinään, koska siellä on usein se kylmä elementti. Ja jos ne on siinä kiinni siinä takaseinässä, niin ne saattaa jäätyä ne rokotteet, vaikka se jääkaapin muu lämpötila olisi ihan ok. Ja sitten niin kuin kauppojen hyllyillä, niin sama juttu pätee myös rokotejääkaappiin, eli aina vanhentuvat ensimmäiseksi ja tuoreimmat taakse, jotta ne tulee käytettyä tasaisesti eikä jää sinne hyllyn perälle pyörimään mitään vanhentuvaa rokotetta. Ja vanhentuneet rokotteet tosiaan aina poistettava. Niin kauan kuin ne siellä kaapissa vapaasti on, niin on aina se vaara, että joku sieltä epähuomiossa ottaa rokotteen. Eli niitä on ihan turha säilyttää, jos huomaa, että siellä on jo päässyt vanhentumaan. Tämä riski on erityisesti semmoisissa rokotteissa, jotka ei kierrä niin paljon. On joku vaikka yksittäisiä polioampuleja, joita ei kauheasti siinä toimipisteessä rokoteta, niin se saattaa tosiaan unohtua muuten sinne perälle, jos tosiaan siellä ei niitä vanhentuneita käydä läpi. Ja se lämpötilaseuranta siinä rokotejääkaapissa, se on sen nimetyn vastuuhenkilön tai sijaisen tehtävä. Ja siellä jääkaapissa pitäisi olla tämmöinen laadukas minimi-maksimi lämpömittari, jossa anturit on rokotehyllyllä ja sitten, että se lämpötila pystyttäisiin tarkastamaan ilman, että tarvii avata sitä. Ja myöskin jääkaapissa hyvä olla tämä jäätymisindikaattori, jolla sitten nähdään se, että jos se on käynyt se tämä minimilämpötila alle nolla, niin onko tosiaan siellä tosiaan sitten päässyt tämmöistä jäätymisilmiötä tapahtumaan. Ja lämpömittarin lukemat tarkastetaan ja kirjataan joka työpäivän alussa. Eli pitää olla ihan lista siinä jääkaapin oven yhteydessä, että joka päivä, mitä on ollut minimilämpötila, mikä maksimi ja kuka tarkastanut. Ja sitten se ei riitä, että niitä pelkästään tarkastaa, vaan myöskin pitää toimia, jos siellä tapahtuu jotakin. Että semmoinen tilanne on ollut, että niitä on kiltisti tarkastettu ja merkitty sinne ja lämpötilat on ollut 15 ja mitä liian muuta. Eli siis tavallaan, että jos siellä sitten ne poikkeaa siitä, mitä se lämpötila on, niin sitten selkeät toimintaohjeet ja sitten kanssa toimitaan niiden mukaan. Eli tämmöisessä virhetilanteessa, jos huomataan siellä nyt sitten tämmöinen ongelma, niin rokotteet laitetaan käyttökieltoon eli karanteeniin. Eli ne karanteenissa olevat rokotteet on sillä hetkellä, niitä ei saa käyttää, mutta niitä ei saa vielä sieltä jääkaapista mihinkään poistaa. Eli ne merkitään selkeästi tarralapuilla, että ne on käyttökiellossa, säilytetään erillään niistä käyttökelpoisista rokotteista, jos sinne jääkaappiin niitä
niitä rokotteita on myöskin laitettu. Ja sitten täytyy ottaa selville, kuinka kauan tämä on tämä lämpötila-altistus tai virhe ollut, kuinka kauan missä lämpötilassa, jotta sitten pystytään arvioimaan sitä, että voidaanko niitä vielä käyttää. Eli mahdollisimman pian sitten otetaan yhteys rokotteen lähettäjään. Eli jos ne on meidän rokotteita, kansallisen rokotusohjelman rokotteita, niin silloin se on THL:n rokotelähettämö. Ja siellä sitten farmaseutti antaa ohjeet, miten toimitaan. Muissa rokotteissa, jos ne on tämmöisiä muualta ostettuja apteekista tai jostain muualta, niin sitten otetaan sinne apteekin tai myyntiluvan haltijan yhteys. Ja sitten toimitaan niiden annettujen ohjeiden mukaisesti, että joko niin, että ne karanteenissa olevat rokotteet saa käyttöluvan, tai sitten niin, että ne käsketään hävittämään. Että tosiaan se täytyy muistaa, että nämä rokotusohjelmassa ilmaiset rokotteet, vaikka ne on ilmaisia siellä kunnassa, sille kunnalle, ne on ilmaisia asiakkaalle, ne ei ole oikeasti ilmaisia rokotteita. Eli niitä ei noin vaan saa heittää roskiin, jos huomaa, että hups, nämä on ollut nyt vähän väärässä lämpötilassa, vaan ensin pitää soittaa lääkekeskuksen, sairaala-apteekin tai THL-rokotteen lähettämöön. Ja tässä on esimerkki parista tämmöistä tyypillisestä rokotejääkaapista, että mitä siellä se sisältö maksaa. Eli tuossa on tuommoinen koulu syksyaikaan, siellä on influenssarokotteita ja näitä perinteisesti tämmöisessä yhtenäiskoulussa annettavia rokotteita, niin tuossa on tuommoinen 2500 on tuommoisen perustyypillisen jääkaapin sisältö. Ja neuvolassa tietysti sitten, kun niitä rokotteita on vähän enemmän, niin siellä sitten lähennellään jo 4000 euroa yhden rokotejääkaapin sisällöllä. Että tämä on isoja summia, ei kannata heittää hukkaan. Sitten niistä rokotteiden kuljettamisista. Eli jos joudut lähettämään rokotteita, niin muista ilmoittaa sitten sinne vastaanottavalle taholle, että rokotteita on tulossa, että siellä tiedetään sitten olla vastassa. Ja rokotteet kuljetetaan kylmälaukussa ja siellä pidetään vain jääkaappikylmiä, kylmävaraajia, eli ei pakastimessa jäädytettyjä. Jos ne on jäisiä kylmäkalleja, niin ne saattaa jäädyttää sitten vieressä olevat rokotteet. Kuljetuslämpötila edelleen se +2–+8 ja mahdollisimman lyhyt kuljetusaika on se tavoite. Lisäohjeita niin kuljetuksiin saa sieltä oman kunnan sairaala-apteekista tai lääkekeskuksesta. Ja tästä kuljetuksesta on hyvä muistaa sit myös se tilanne, että kun on näitä matkailijoita ja tämmöisiä ihmisiä, jotka haluaa ostaa omalla kustannuksellaan rokotteita ja he tulee sinne vastaanotolle oman ostamansa rokotteen kanssa, niin muistakaa kysyä silloin myös, että miten niitä on säilytetty niitä rokotteita, ettei käy niin, että ne on ollut esimerkiksi talvipakkasella auton takakontissa pidempään ja päässyt jäätymään tai vastaavasti sitten keittiön ruokapöydällä auringonvalossa viikkoja siitä, kun se on ostettu. Eli nämä kaikki vaikuttaa siihen sitten, että ei lähdetä antamaan sitten semmoista rokotetta, joka on väärin säilytetty. Sitten rokotteiden hävittämisestä, eli ne vanhentuneet rokotteet ja käyttökelvottomat pitää hävittää mahdollisimman pian. Ettei käy niin kuin erässä paikassa oli käynyt niin, että oli jääkaapissa huomattu, että oli vanhentuneita rokotteita ja ne oli nostettu sinne jääkaapin päälle ja menty sitten tekemään omia askareita. Ja sitten seuraava tulee ja katsoo, että oho, tässä on päällä näitä rokotteita ja laittanut takaisin jääkaappiin ja sitten sieltä on joku mennyt ja ottanut sitten vanhan rokotteen. Eli tosiaan ne pitää hävittää heti, kun sen huomaa, ettei vaan kukaan vahingossakaan pääse niitä käyttämään. Ja sitä rokotteen vanhenemisesta meillä tulee jonkun verran kysymyksiä aina, että mikä se on se päivä, että milloin ne sitten on vanhenee ja milloin niitä saa vielä käyttää. Eli se pakkauksessa oleva viimeinen käyttöpäivä, esimerkiksi nyt vaikka 10/2016, niin kertoo sen, että minä vuonna ja minkä kuun viimeisenä päivänä se rokote on vielä käyttökelpoinen. Eli tässä tapauksessa lokakuun viimeinen päivä 2016 on tuo esimerkki rokote vielä käyttökelpoinen. Ja sitten hävitettävät rokotteet palautetaan siihen sairaala-apteekkiin tai lääkekeskukseen, josta ne on tilattu. Ja sitten tämä lääkekeskus sairaala-apteekki toimittaa nämä rokotteet hävitettäväksi. Ja lisää tietoa näistä rokotteiden säilytyksestä ja käsittelystä löytyy siis meidän verkkosivuilta, josta täällä on jo paljon tullut mainosta. Sieltä löytyy myös meidän lääketukkukaupan osio, josta löytyy rokotteiden tilauslomake. Ja sitten tuossa on se rokotelähettämän puhelinnumero, jossa vastaa siis farmaseutti,
Ja hän vastaa juuri näihin tilaamiseen liittyviin kysymyksiin ja säilytysvirheisiin. Että ei niihin rokotusneuvontatyyppisiin kysymyksiin, että niihin hänellä ei ole kykyjä eikä resursseja vastata, mutta näihin säilytys- ja käsittelykysymyksiin kyllä. Fimeasta löytyy tietysti lisää tietoa ja sieltä löytyy valmisteyhteenvedot, pakkausselosteet. Ja sitten jos tulee näistä erikoisrokotteista kysyttävää, niin sitten tämmöistä itseustettavista rokotteista, niin sitten tosiaan se apteekki, mistä se rokote on ostettu, tai sitten rokotevalmistaja voi vastata niihin kysymyksiin. Eli paras rokotussuoja saavutetaan silloin, kun kaikki palapelin palat on kohdallaan. Rokotussuoja koostuu siis eri palapelin palasista, ja jos yksikin palapelin paloista puuttuu, niin se rokotussuoja saattaa vaarantua. Ja tämä käsittely on yksi palapelin palanen. Kiitoksia. No niin, Minna on kertonut painavaa asiaa nyt sitten rokotteiden käsittelystä ja niiden säilyydestä ja säilyttämisestä ja hävittämisestä. Ja sillä aikaa, kun Iina varustautuu noihin kysymysasioihin niin ja tarkistaa, onko sähköpostiin ja muualle tullut kysymyksiä, niin mä demoon teille pikkasen tätä rokottaminen verkkosivun kautta, että miten te pääsette nyt juuri tähän tietoon, joka on niin keskeinen asia rokottamisessa, että meillä oikeasti aina olisi ne laadukkaat ja hyvän tehon säilyttäneet rokotteet käytettävissä. Sillä jos annetaan rokotetta, joka on menettänyt tehonsa, niin silloin käy niin, että se rokotettava on väärässä turvallisuuden tunteessa sen suojan kanssa. Suoja ei siis todella sitten olekaan, vaikka kuvitellaan niin, jos rokote on vaikka päässyt jäätymään. Eli minulla on jälleen esillä tämä rokottaminen etusivu. Ja tosiaan täällä on tämä musta palkki, jossa on käytännön ohjeita osio. Ja käytännön ohjeen osion painamisen jälkeen löytyy vasemmalta lista, jossa lukee yhdessä kohtaa rokotteiden käsittely. Klikkaamalla sitä pääsette kokonaiseen osioon, jossa kerrotaan juuri tätä samaa asiaa rokotteiden vastaanottamisesta ja säilyttämisestä. Rokotteiden säilyminen yleisistä perusperiaatteista. Siellä on iso osio jääkaapin lämpötilan seurannasta ja säätämisestä, aivan käytännön ohjeita, ja sitten myös pieni osio rokotteiden hävittämisestä. Ja nyt otetaan vastaan sieltä kentältä. Mä uskoisin, että tästä osiosta tulee yleensä aika reippaasti kysymyksiä. Meillä ei ole pitkään aikaan ollut tätä rokotteiden käsittelyasiaa missään koulutustilaisuudessa, ja nyt Niina sieltä kysyy, ja todennäköisesti Niina myös itse vastaakin. Joo, pyrin vastaamaan näihin itse sen verran, mitä pystyn. Täällä on nyt yksi kysymys tullut, että kuinka kauan rokote voi olla maksimissaan huoneenlämmössä ennen rokottamista? Tässä on, tämä jatkuu tämä kysymys, jos asiakkaalle pistetyt Winrix-rokote, joka on huoneenlämmössä näin monessa asteessa, mutta mä ehkä pysäytän tämän kysymyksen jo tähän, koska tämä on se, että me ei tämmöisellä luennolla voida antaa sitä tietoa, että kuinka kauan maksimissaan, vaan joka kerta, jos tulee tällaisia erityistilanteita, niin silloin kannattaa olla yhteydessä joko niin, että on yhteydessä sinne meidän rokotelähettämöön, tai sitten jos on itse ostettu rokote, niin sitten se apteekki tai rokotevalmistaja vastaa niihin kysymyksiin, koska siinä tosiaan vaaditaan sitä tietoa vähän enemmän, ja meillä farmaseutti haluaa yleensä vähän haastatella tarkemmin, että kauan on ollut ja millaisessa lämpötilassa ja niin edespäin. Ja tuohon vielä tarkentaisin jälleen kerran sen, että THL:n rokotelähettämöön tulee esittää kysymyksiä vain ja ainoastaan kansallisen rokotusohjelman rokotteista. Eli THL:n rokotelähettämön farmaseutti ei vastaa kysymyksiin muiden rokotteiden, eli rokotusohjelman ulkopuolisten rokotteiden säilyvyydestä tai säilyttämisestä. Eli silloin, jos on kyse rokotusohjelman ulkopuolisesta rokotteesta, tulee olla yhteydessä siihen apteekkiin, mistä rokote on hankittu tai haettu, jos puhutaan vaikka yksityisen lääkäriaseman rokotustoiminnasta, tai sitten suoraan sinne myyntiluvan haltijalle, maahantuojalle. Ja sitten siellä on varmasti seuraava kysymys. Sitten on seuraava aina kommentti farmaseutilta Ous-apteekista. Hyvä kommentti. Lämpötilan seuraamiseen käytettävä mittari tulee kalibroida, jotta voidaan varmistua myös mittarin toimivuudesta. Seurantalomakke tulee säilyttää seuraavaan vuosittaisen apteekin osastokautta yksikkötarkastukseen asti. Eli meillä on tällaisia täsmällisiä farmaseutteja. Joo, tähän sanoisin vielä sellaisen, että todellakin se paikallisen tason toiminta ja ohjeistus pitää tulla aina sieltä kunnan tai kuntayhtymän sairaala-apteekista tai
lääkekeskuksesta, kun puhutaan nyt kansallisen rokotusohjelman rokotteista, niin sieltä annetaan sitä paikallistason ohjeistusta. Ja sieltä myös tehdään tätä laadun varmistusta ja tärkeää toimintaa, että mietitään, että onko ne rokotejääkaupit asianmukaisia ja seurataanko niitä asianmukaisesti ja näin poispäin. Oliko Niina siellä vielä kysymyksiä? Joo, katsotaan. Kaikenlaisia lappuja ja lippuja näkee jääkaappien ovissa lämpötilaseurannasta. Voisikohan THL:n sivuilla olla seurantaan valmis lomake, jossa olisi huomioitu kaikki oleelliset seikat? No, otetaan tämä kehitysehdotus mietittäväksi. Ei huono idea ollenkaan. Sehän voisi olla sitten esimerkiksi vaikka täällä rokotteiden käsittelyosiossa ja jääkaapin lämpötilan seurantakohdassa. Kiitos tästä palautteesta. Ja lisää. Sitten seuraava kysymys. Pitääkö rokote ottaa lämpiämään ennen rokottamista vai voiko pistää jääkaappi kylmänä? Ja mä voin vaikka itse vastata tähän, eli ei nyt ihan jääkaappi kylmänä tarvitse sitä rokotetta pistää, sitä voi vaikka omien kämmenten välissä hetken lämmittää ennen rokottamista, mutta ei kannata ottaa sitä rokotetta myöskään huoneen lämpöön niin kuin sillä tavalla hyvissä ajoin, koska jos esimerkiksi on joku vasta-aihe, että sitä rokotetta ei voi pistää, niin sitten se on turhaan otettu sinne huoneen lämpöön. Mieluummin siinä vaiheessa vasta, kun tehdään se päätös siinä, että okei, no tänään rokotetaan ja lapsi on sen verran terve tai asiakas on sen verran terve, että voidaan rokottaa, niin sitten voi ottaa sen huoneen lämpöön, rupatella siinä ja lämmitellä sitä rokotetta ja sitten pistää. Sillä ajalla voi vaikka kerrata niitä rokotteiden mahdollisia haittavaikutuksia ja antaa ohjeita niistä, että jos jotain oireita ilmenee, niin miten niitä voi hoitaa ja milloin tulee ottaa yhteyttä sitten rokottavan tahoon tai lääkäriin tai näin poispäin. Ja tosiaan tämä kylmänä rokottaminen voi oikeastaan tehdä vähän epämukavaa siinä rokotustilanteessa, että sen takia tätä pienen hetken lämmitysohjetta kannattaa miettiä siellä. Oliko niin vielä kertynyt sieltä itse eetterin päästä? Alkaa olemaan vähän yksityiskohtaisia. Jos sieltä kentältä nyt kysytään yksityiskohtaisia kysymyksiä, niin niihin emme todellakaan pysty täällä nyt vastaamaan, vaan me edelleen muistutamme, että se rokotelähettämön puhelinnumero ja yhteystiedot löytyvät meidän yhteystietosivujen kautta. Ja niissä tilanteissa, kun on kyse kansallisen rokotusohjelman rokotteista niin, ja niiden säilyvyyteen ja säilyttämiseen liittyvistä asioista, niin tulee lähestyä sitä THL:n rokotelähettämöä. Nyt mä kysyn tässä välissä siinä, että onko yleisöllä täällä salin puolella mitään kysyttävää rokotteiden käsittelystä tai tähän esitykseen liittyvistä asioista. Niinan esitys oli sinällänsä aika tyhjentävä ja valaiseva siinä, että kuinka paljon oikeasti me myös menetämme rahaa, jos rokotteita säilytetään väärin. Löytyykö sieltä vielä jotain päivän polttavaa kysymystä, joka kannattaisi tässä vaiheessa ottaa esille? Mä voisin sillä aikaa sanoa vaan vielä tästä, että mä korostan myös tätä, mitä Niina toi esityksessä esille. Eli se, että jos asiakas tuo itse sen rokotteen sinne vastaanotolle rokotettavaksi, niin jo siinä vaiheessa, kun määrätään jotain kansallisen rokotusohjelman ulkopuolista rokotetta, koska rokotteethan on silloin, kun niitä apteekista haetaan, niin reseptilääkkeitä, niin myös se määrääjä ja voi jo pikkasen antaa ohjeistusta siitä, mutta totta kai se vastuu on siellä apteekitasolla sitten antaa ohjeita sille kansalaiselle, joka kiikuttaa rokotteita pistettäväksi, että miten niitä tulee siellä kotona säilyttää. Siinä on ihan samat periaatteessa. Ei takaseinään kiinni, ei oveen, keskelle jääkaappia. Se on se paras paikka rokottele siksi aikaa, kunnes se odottaa sitä vastaanotolle pääsyä. Vielä löytyy kysymys. Joo, täällä on tämmöinen tästä kylmäketjusta kysymys, että paljonko arviolta 72 tuntia kylmäketjusta häviää aikaa ennen kuin rokote saapuu esimerkiksi pohjoisen neuvolaan. Ja mitä tämä jäätymisindikaattori käytännössä tarkoittaa. Niin en ihan tarkkaan ymmärrä tätä kysymystä, mutta siis jos se rokote on kuitenkin säilytetty ihan asianmukaisesti kylmälaukussa ja siellä on niitä kylmäkalleja ja näin, niin kyllähän se silloin on sitä kylmäketjua, jos se on siinä kylmälaukussa. Tietysti jos 72 tuntia ajetaan autolla ilman, että se rokote on kylmässä, niin sitten tietysti se on jo se kylmäketju päässyt katkeamaan. Ja se jäätymisindikaattori on tämmöinen, niitä on erilaisia tämmöisiä freeze tag, missä on usein semmoinen pieni, niin kuin, onko se lasia vai lasia käytännössä ja siellä on nestettä sisällä ja se tosiaan sitten halkeaa, jos se pääsee jäätymään. Niitä on usein mukana niissä kun teillä tulee niitä rokotteita sinne
sinne keskuksiin, niin siellä mukana on sitten tämmöisiä jäätymisindikaattoreita. Tämä ainakin pitäisi olla mukana. Kyllä, ja tämä jäätyminen on sellainen asia, mikä pitää pitää mielessä, että jos on pienikin epäily siitä, että jokin rokote on päässyt matkan varrella jäätymään, niin silloin sitä ei tule käyttää. Se tekee heti sen väärän ymmärryksen tai väärän tunnun ja odotuksen siitä rokotteella aika saatavasta suojasta, ja todellisuudessa suojaa ei ole saatu aikaa. Vieläkö on Niinan kännykässä tai sähköpostissa kysymyksiä? Tämä on sen verran yksityiskohtaisia, että jos nyt tässä ei näitä tule vastata, niin melkein kannattaa näitä soittaa sinne varmasti. Ja kyllä meidän rokote lähettämöä näitä tämmöisiä yksittäisistä ongelmista, mitä on sattunut, ja jääkaappiongelmista, niin kysyä sitten sieltä. Että siellä osataan vastata kuitenkin, että onko ne rokotteet vielä käyttökelpoisia. Näin.